Kun haluat laatua, uusinta tekniikkaa, ammattitaitoista palvelua sekä rahoillesi täydellistä vastinetta, niin vastaus etsimääsi on maailman ykkösmerkki Steel. Valikoimasta löytyy tuote jokaiseen tarpeeseen, kaikille yhteisellä 100-prosenttisella Steel-laadulla. Steelin tuotteista löytyvät myös akkukäyttöiset puutarhakoneet. Tosiaan tässä meillä on tämä Steelin tuoteperheen uusi akkukäyttöinen moottorisaha. Toimii kätevästi akulla, ei minkäänlaisia päästöjä, voi käyttää sisätiloissa, on hyvin hiljainen, käyttömukavuus on huipussaan. Tuoteperheeseen kuuluvat myös akkukäyttöiset pensasleikkurit, trimmerit ja lehtipuhaltimet. Edelleen samalla voimanlähteellä kevyt ja tehokas lehtipuhallin. Kuinka kauan sillä tekee töitä? Puolisen tuntia noin suunnilleen. Palkituissa Viking piha- ja puutarhakoneissa yhdistyvät poikkeuksellisen onnistunut ja innovatiivinen muotoilu, erinomainen käyttömukavuus sekä edistyksellinen tekniikka. Viking-laitteet ovat helppoja käynnistää ja kevyitä käyttää. Viking-tuoteperheen akkukäyttöiset ruohonleikkurit käyttävät samaa akkua kuin Steel-puutarhakoneet. Tämähän on näppärän tuntunen peli. Joo, on. Tämä on samaa akkuperhettä kuin nämä aikaisemmat tuotteet. Sama voimalähde. Joo, voimalähde on edelleen sama. Täältä löytyy akku. Ja myöskin näin korkeallahan tälle ei oikein saa mitään aikaiseksi, niin lasketaan sitä hivenen alaspäin. Ariens valmistaa laadukkaita lumilinkoja ja puutarhan työstökoneita. Mallisto sopii sekä koti- että ammattikäyttöön. Niin Johanna, tässä on meidän vanha tuttu sauvaohjattu Ariensi 1842, ollut muutama vuoden myynnissä ja tästä löytyy myös pienempi versio 1634. Mitä muita Ariens-laitteita on? No, tälle kaudelle Ariens tuo sitten myyntiin etuleikkurikoneet, jotka ovat ketteriä runko-ohjattuja malleja. Ja mallisto koostuu etuvetosista ja nelivetokoneista. Kuinka pitkää takuuta näille peleille lupaatte? No Ariens antaa näille etuleikkurikoneille niinkin pitkän kuin 5 vuoden takuu. Nelivetomalleissa on kojelauta, joka antaa sulle paljon informaatiota muun muassa moottorin kierrosluvusta ja kallistuksista ja muista oleellisista seikoista. Ja lisäksi on oikein laadukas 2-silinteri Kawasaki-moottori, joka takaa loistavan leikkuutuloksen.